Mulla on maanantaina oma ura pelissä. Miten sä tuet mua? Lähetä tänne tän yli-ikäisen vaihto-oppilaita. Kiitos paljon. No, miten sen kanssa nyt menee? Lapsi menee pilalle, kun se katsoo TV. No joo, niin. Ja sen mielestä me kirjoitetaan kännissä vekseleitä. Joo. Ja äsken se oli sitä mieltä, että mä yritän myrkyttää hänet. Ammeeseen laventelilla tietenkin. No sä olisit voinut lähteä sen mukaan. Tässä ei nyt oikeasti paljon kotihoitajat auta. Miksi sä sanonut sille taksille, että vie sen suoraan sairaalaa? Niin. Ja mistä lähti? Aha, just, no kyllähän se herralle sopii sinne jäädä pelaamaan vähän videopelejä isän luokse. Käydä perunapellon. Kuule, mä oon ihan rauhallinen. Pitäisikö sun nyt vähän rauhoittua? Pitäisikö sun nyt vähän puhallella? Niin, puhalla pussiin, puhalla vaikka siihen perunapussiin. Kyllä sitä niin mielensä pahoittaa, kun asiat puhutaan suoraan. Kaatolovi. Ensin ylhäältä viistoa, sitten alhaalta suoraan. Se on helppoa kuin heinän teko. Näillä liinoilla... Turpaaniko sä noista meinaat tehdä? Mä näin yhdessä metsuriohjelmassa, missä ne... Tai Mitä? Näillä liinoilla ohjataan sen puun metsuriohjelmassa? Niin. Sä oot käynyt koulun aikuisiellä 17 vuotta, etkä tiedä mitään. Joo. Mulla on aika paljon niitä opintoviikkoja, mutta nämä liinat pitää kiivetä tonne ylös ja kiinnittää ne, ja sitten kun me ryhdytään... Kyllä on eletty metsurielämä. Iso... Ai, saatana! Älä huure, eihän sun koipes edes katkennut. Saisit nyt vaan vähän pelästyä. Se olisi voinut viedä mun jalkaa. Hieman hipas. Toiset ne säikättää ihan pienestä. Isä, me tilaan siihen ammattimiehen. Eikö ole miehestä yhtä puuta kaataa? Sitä paitsi näillä liinoilla on tarkoitus kontrolloida tämän puun kaatumista. Ei, jos ei osaa katsoa sitä suuntaa, kun se kaatuu. Kuule, uskoisit nyt kerrankin, kun mä sanon. Kyllä se on kuule poika, jonka on isänsä uskottava. Nuorisolla on kypärä päässä, kun se menee jääkaapille. Turvavalijat ja peemusteet hautuumaallakin. Te teette ympäristörikosta. Mä soitan poliisille. Sen kun.